Velkakattokriisikin näytti saaneen sopuisan lopputuloksen ja markkina ampasi taas tämän vuoden huippuihin. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä minä ja Jukka jälleen kerran keskustellaan markkinoista ja siitä, että miten me saataisiin susta parempi treidaaja. No, nyt siellä velkakattokriisikin niin ilmeisesti alkaa olla aika lailla taputeltu. Tämä nyt ei sinänsä ehkä yllättänyt ketään, koska niin kuin aikaisemminkin, niin yleensä siihen on saatu joku sopu ja sitä velkakattoa on sitten nostettu ainakin jollain tasolla. Ja markkina, se nyt sitten päätti, että tämä oli hyvä uutinen ja lähdettiin taas tämän vuoden uusiin huippuihin. Oliko tämä sulle yllätys vai luuletko, että tämä oli markkinoillekaan minkäännäköinen yllätys? No ehkä se oli jossain määrin yllätys niin kuin kokonaisuutena, että tämä meni näinkin helposti. Toki vielä ei ole nimiä paperissa, että kongressin pitää vielä hyväksyttää, mutta nyt näyttäisi kuitenkin siltä, että sekä republikaanit, demokraatit on päässyt yhteisymmärrykseen siitä, ja se varmaankin menee kongressissa läpi tämän muotoisena sitten, kun se yhteisymmärrys on niin kuin saatu näiden puolueiden välille. Että se, kun povattiin, että tällä kertaa tämä olisi jotenkin tosi riitainen ja vaikea saavuttaa tämä kompromissi, niin tällä kertaa näyttää siltä ainakin tällä hetkellä, että kuitenkin päästiin niin kuin vähän helpommalla kuin mitä pelättiin. No niin, ja SP500 päivägraafit tuttuun tapaan ja tuossa nyt piirretään tätä tän ja itse asiassa myös eilisen kynttilää, koska eilen Jenkeissä on ollut pyhäpäivä, niin siitä ei omaa kynttilää tullut ja sitten tämä iso vihreä edellinen kynttilä, se on sitten perjantain kynttilä ja Nvidia pisti tiskiin aika kovan tuloksen ilmeisesti ja nimenomaan kovan ohjeistuksen tulevalle menestykselle, niin siitä syystä sitten ainakin nämä tämän tyyppiset firmat otti aika kovaakin nousua ylöspäin ja varmaan se euforia nyt sitten riitti muuallekin markkinaan, niin saatiin kova vihreä kynttilä sinne ja toki voihan se olla, että jos joku on jotain tiennyt jo perjantaina aavistellut vähän, että saattaa olla, että viikonlopun aikana saadaan joku hyvä diili tuohon velkakattohommaan, niin on otettu sitten ja frontattu sitä ja ostettu markkinaa kaksin käsi. Joo, tosiaankin, jos pakitetaan tuosta vielä vähän taaksepäin, niin viime viikon tiistaina keskiviikkona me saatiin aika isot punaiset kynttilät, eli me jälleen kerran feilattiin täältä 4200 tasolta. Tämä niin kuin yllätti muut, että tälläkin kertaa vielä feilattiin alaspäin, mutta tosiaan se tuki löytyi täältä niin kuin normaalilta tasolta TA mukaan, eli tästä 20 ja 50 välistä niin kuin yleensä nousutrendeissä löytyy. Ja tosiaankin saatiin hyviä uutisia, etenkin se Nvidian tulos ja ohjeistus ja kaikki tekoälyyn liittyvät ja muutenkin noin megacap-yhtiöt, niin oli taas supervahvoja perjantaina, hirveitä nousuprosentteja siellä. Ja indeksit tosiaankin taas tänne yli 4200 ja sitten viikonlopun aikana, kun saatiin toi diili, ehkä joku vähän niin kuin osasi aavistella, että semmoinen voi syntyä tuossa viikonlopun aikana. Saatiin eilen gap up, kun futuurit aukesi tuonne 4240 tasolle. Eli nyt ollaan ensimmäistä kertaa täällä jo niin kuin useita kymmeniä pisteitä 4200 päällä, eli koko ajan niin kuin tuntuu siltä, että se on niin kuin todennäköisempää, että vihdoinkin tämä breikataan niin kuin kunnolla. Ja ampastaan tuonne kohti 4300. Antaisin niin kuin hyvän mahdollisuuden sille tällä kertaa, kun mitä useampi kerta hakataan tätä tasoa ja nyt aletaan pääsemään ja pikkuhiljaa läpi, niin luultavasti voisin kuvitella, että tällä viikolla on hyvä mahdollisuus, että nostaan tästä selkeästi vielä ylöspäin. Olen yllättänyt, jos tälläkin kertaa niin kun niitä myyjiä vielä löytyy ja palataan tuonne 4200 alapuolelle. No jos tässä nyt haluaisi tätä breikkiä lähteä treidaamaan, niin mikä olisi sellainen niin kuin oppikirjatyyppinen ratkaisu, että missä vaiheessa sisään treidiin ja mihin stopit ja milloin mahdollisesti ulos? No mulla oli itselleni mielessä tosiaan perjantaina, kun suljettiin näin vahvasti, että maanantaina kun avataan ja jos ei ole tullut mitään negatiivisia uutisia tuon velkattokriisin suhteen, niin haluan nostaa markkinaa, mutta tietenkin se diili tapahtui viikonlopun aikana ja saatiin tämä gap up, eli nyt ollaan niin kuin parikymmentä pistettä taas ylempänä kuin missä perjantaina oltiin, että perjantain niin kuin tuohon sulkuhintaan 4215 suurin piirtein, niin siitä olisi ollut mukava longata niin, että olisi saanut tosi tiukan stopin joko ihan vaan 4200 alapuolelle tai sitten tänne 4180 alapuolelle, koska se on sitten niinku jo selkeä, että sitten se taas niinku feilasi tuon 4200 breakoutin ylöspäin. Nytten, kun tällä hetkellä ollaan kuitenkin 60 pistettä taas 4180 yläpuolella, niin se stoppi alkaa jo vähän pitenemään siinä, että sitten mennään tässä niinku swing trading puolelle, että enää ei puhuta semmoisesta niinku hyvästä päivätreidistä,
mistä ainakaan sen niin kuin breakoutin suhteen. Et tässä vaiheessa ehkä niin kuin joutuisin nostamaan sitä stoppitasoa tuohon 4200 ja silloin tietysti se niin kuin, vähän niin kuin tuottoriskisuudet tuossa tradeissä heikkenee sen takia, että stoppi pitää tuoda tuohon lähemmäksi, mutta katsotaan vähän, että mistä toi jenkkimarkkina todellisuudessa tänään aukeaa sitten, kun tuossa 16.30 kaupankäynti alkaa, koska itsekin oli tarkoituksena niin tätä breakouttia pelata tuonne ylöspäin, joten jos niin kuin ei hirveästi ainakaan näitä tasoja ylempää avata, niin luulen, että koita jonkunlaista longitradea kanssa. Että tätä on niin kuin odotettu niin pitkään tänne tuonne 200 breakkaamista ylöspäin, että pakko sitä olisi jollain tavalla päästä pelaamaan. Harmi, että toi gap up tuli tuohon niin kuin vähän pilaamaan sitä omaa tradea ainakin. Mutta jos katsotaan vähän isompaa kuvaa vielä tuosta SP500, tässä aika hyvin näkee, katsotaan, että viimeistä 5 viikkoa, niin tämä markkina ei vaan tunnu niin kuin pystyvän laskemaan, ei löydy niitä myyjiä tarpeeksi. Jos katsoo näitä 3 kynttilää, kaikki 3 näistä 5, niin näillä on pitkä häntä täällä alapuolella. Eli aina kun saadaan myyntipainetta, niin ostajat kuitenkin heti tulee markkinalle ja ostaa markkina ylös, eli ei niin kuin millään lähde alaspäin. Ja niin kuin sama tarina kuin aikaisemmillakin viikoilla, että joka viikko kun mennään aina eteenpäin, niin nämä liukuvat keskiarvot alkaa kääntymään ylöspäin ja vähän niin kuin tulee painamaan hintaa samalla ylöspäin. Et siinä mielessä tämä tekninen kuva edelleenkin vaan paranee tuolla markkinoilla. Jopa tässä SP500 puolella toi Nasdaqhan lähti ihan niin kuin käsistä ja lentoon tässä viimeisten viikkojen aikana, että täällä tämä nousu on ollut todella vahvaa. Ja nämä viikkokynttilät on hurjan kokoisia. Täällä ollaan tosiaankin noustu jo prosentuaalisesti lokakuun pohjasta, tuommoinen 38%, eli niin kuin aika hurja ja selkeä nousutrendi on käynnissä täällä Nasdaqin puolella. No joku vielä karhumaisemmin markkinaan suhtautuva huomauttaa, että hetkinen, että täällä ollaan vielä tuossa viimeisen Fibonacci-tason kohdilla, tai ainakin vielä perjantaina oltiin, nyt tänään ollaan jo pikkasen korkeammalla, mutta toki ei vielä tiedetä, että minne tämä ensimmäinen tämän viikon pörssipäivä tiistaina päättää, että voihan toi olla, että saadaan vielä niin kuin häntää tuohon yläpuolelle ja pysyttäisiin viimeisen Fibonacci-tason alapuolella. Mutta tämä on ehkä niin kuin viimeinen karhuargumentti, minkä enää millään tavalla voi heittää tänne Nasdaqin puolelle, että jos niin kuin tästä kohdalta käännyttäisiin alaspäin, niin tämä on viimeinen, mutta käytännössä jos miettii historiaa, niin en usko, että missään nimessä tämä on niin kuin hyvä taso karhuille ollenkaan, ja aina historiassahan nämä Fibonacci-tasot niin kuin korjausliikkeistä on rikkoutunut ylöspäin, että tämä on niin kuin aika kaukaa haettu, mutta tämä on niin kuin viimeisiä teorioita, karhuteorioita, mitä on nähnyt. Et nimenomaan silloin IT-kuplassa, kun nähtiin iso korjausliike sen ensimmäisen liikkeen jälkeen alaspäin, niin silloinkin noustiin 40% sieltä pohjista ja just siihen 61,8% Fibonacci-tasolle. Jos katsoo sitä markkinan struktuuria, niin näyttää ihan erilaiselta. Jos katsotaan vaikka tuossa päivägraafilta, että miltä tämä näyttää visuaalisesti, niin se näyttää hyvin erilaiselta kuin se IT-kupla, kun voidaan katsoa tässä graafilla. Eli tosiaankin, kun lähdetään laskuun täältä 2021 huipusta, niin markkina laskee selkeässä karhumarkkinasta 37% alaspäin tuolta huipusta, ja toi 200 liukuva keskiarvo päivägraafilla kääntyy aika pian tässä karhumarkkinan alussa alaspäin, ja nyt se on kääntynyt jo kuukausia sitten nousevaksi tämä 200 liukuva keskiarvo, joka yleensä näissä kaikissa historiallisissa karhumarkkinoissa on tarkoittanut sitä, että se karhumarkkina on päättynyt siinä vaiheessa, kun ollaan oltu siellä yli kuukausien 200 yläpuolella, ja viimeistään siinä vaiheessa, kun se 200 on kääntynyt myös ylöspäin tuosta laskutrendistä, niin se karhumarkkina on päättynyt. Eli tämä markkinastruktuuri nyt mielessään, niin mennään sinne vuoden 2000 alkuun vielä. Yes, eli tältä näyttää se vuoden 2000 huippu tuolla Nasdaqin puolella, eli silloin se tehtiin tuossa maaliskuussa vuonna 2000 se huippu, ja markkina laski silloin aika lyhyessä ajassa, muutamassa kuukaudessa, tuon 40% alaspäin, eli semmoinen aika samantyyppinen prosentuaalinen lasku, mitä nyt ollaan nähty, ja sen jälkeen saatiin toi aika samantyyppinen prosentuaalinen nousu sieltä pohjista lukien, mikä nyt ollaan saatu, ja samaan aikaan se osuu vielä aika hyvin tähän samalle Fibonacci-tasolle, eli toi 61,8, ja sen jälkeen se markkina lähtee liikkumaan alaspäin. Mutta se on pari aika isoa eroa tähän nykyhetkeen. Eli jos mietitään niin kuin itsessään 90-luvun nousumarkkinaa, ja mitä siinä tapahtui, niin siellä tosiaankin noustiin käytännössä vuoden 90 taantuman jälkeen tähän hetkeen non-stoppina. Ja sitten tämä niin kuin viimeinen liike ylöspäin ilman mitään niin kuin isompaa korjausliikettä
lähti kuitenkin tässä vaan alle puoli vuotta ennen huippua, ja tässä saatiin vielä niin kuin viimeinen 100% nousua niin kuin alle puoleen vuoteen tuon pitkän 10 vuoden nousumarkkinan päälle, ja sen jälkeen korjattiin, ja nyt tulee tämä iso ero tässä, eli me korjattiin niin kuin täältä korkealta, ja täältä kun oltiin niin kuin menty kauas tästä 200 liukuvasta keskiarvosta, me korjattiin tähän 200 liukuvalle keskiarvolle, joka edelleenkin oli nouseva tässä vaiheessa, eli tämä ei niin kuin, ikään tässä vaiheessa ei oltu niin kuin kunnolla käännyt sinne niin karhumarkkinan puolelle edes vielä. Et se kääntyminen sinne karhumarkkinan puolelle tapahtui vasta sen jälkeen, kun tämä 40% pomppu tästä ekasta liikkeestä oli jo tapahtunut, ja sen jälkeen, kun tämä karhumarkkina alkoi ja tämä 200 liukuva keskiarvo kääntyi alaspäin, niin sen jälkeen ei enää saatu semmoisia niin kuin merkittäviä pomppuja tässä karhumarkkinassa, kunnes sitten vasta, kun se karhumarkkina oli päättynyt ja 200 liukuva keskiarvo kääntyi vihdoinkin nousuun vuonna 2003 vasta, ja sen jälkeen, kun se oli kääntynyt, niin oltiinkin jo nousumarkkinassa. Että ennemminkin tämä niin kuin markkinastruktuurin kautta tarkasteltuna niin vaikuttaa niin kuin siltä nykyhetkeltä tämä 2003, ei toi vuoden 2000 pomppu siellä. Ja vuoden 2000 aikana niin toihan on tuommoinen aika klassinen kuolleen kissan pomppu tai hyppy, tämä liike tässä, että tullaan kovaa alas ja sen jälkeen pompataan hieman ja sen jälkeen lähdetään kunnolla rytinalla alas. Että se, että jos vertaa nyt sitä siihen nykyhetkeen, niin sen pitäisi sitten olla ehkä ennemmin kuolleen kissan hyppyri, koska se on kumminkin semmoinen, että on kuopastu alaspäin ja pikkuhiljaa lähdetty kaartamaan ylöspäin, että tämähän ei enää varsinaisesti ole mikään pomppu ollut ylöspäin, vaan nimenomaan tuommoinen, että ollaan lähdetty rakentaa pohjaa ja ostajia on löytynyt tuolta nyt sitten Nassen kohdalla niin tuolla noin 11 000 hujakoilla sitten enemmän ja sen takia markkina on lähtenyt nousuun. Joo, eli tosiaan se vuoden 2000 se ensimmäinen lasku tapahtuu hyvin lyhyessä ajassa, muutamassa kuukaudessa 40% pois siitä indeksistä. Sen jälkeen muutamassa kuukaudessa saatiin se iso pomppu. Ja tässä nyt meillä on taustalla tämä niin kuin käytännössä vuoden kestänyt karhumarkkina, joka kesti pitkän aikaa. Ja tämä on niin kuin markkinastruktuurin kautta tosi erinäköinen ja tämä muistuttaa niin kuin karhumarkkinaa ja sen päättymistä, kun tutkii niitä kaikkia päättyneitä karhumarkkinoita, että tosiaankin toi 2000 tapahtunut nopea lasku Nasdaqin puolella, niin se ei niin kuin täytä juuri minkään karhumarkkinan kriteereitä, että se vasta niin kuin käytännössä alkoi siitä se karhumarkkina selkeästi, kun se 200 liukuva kääntyi sitten vasta myöhemmin laskuun ja se varsinainen karhumarkkina niin kuin teknisenkin näkökulman kautta alkoi vasta sitten myöhemmin kuin sen ensimmäisen laskun jälkeen. Äsken kun mietittiin sitä SP500-tradea, niin tässä Nassessahan se nyt ei ihan niin houkuttelevalta näytä toi setappi, että kun tuossa on kumminkin jo paljon aikaisemmin lähdetty breikkaamaan ulos tuosta noin 13 200 alapuolelta ylöspäin, ja siitäkin on näköjään pari viikkoa, kun ollaan tultu jo ylöspäin, ja nämä on ollut niin rajuja nämä nousupäivät, että voisi ainakin olettaa, että jonkinnäköistä korjausliikettä tulisi aina sitten myös alaspäin, kun näin hurjaa, kun mennään ylöspäin. Miten sä toimisit tässä, että jos pitäisi jotain tradea lähteä tekemään, niin ottaisi se mieluummin shorttia vai longia tässä vaiheessa? Joo, tosiaankin prosentuaalisestikin 7% tultu tuossa noin, taitaa olla alle 2 viikossa ylöspäin. Että kyllähän nämä liikkeet on ollut ihan super jäätävän kokoisia tuossa Nasdaqin puolella. Että siinä mielessä, jos miettii myös, niin kuin, että kuinka kaukana ollaan jopa 20 liukuvasta, niin tämä ei missään nimessä ole niin kuin se otollisin aika, milloin sitä kannattaa ostaa. Että kuten ollaan katsottu näitä eri osakkeita, jotka on ollut vielä vahvempia kuin markkina itsessään, niin yleensä nämä pullbackit tähän 20 liukuvaan on niin kuin ne hyvät ostopaikat tuossa nousutrendissä. Ei silloin, kun ollaan tolleen vähän niin kuin ylivenytettynä tuolta niin kuin 20 liukuvalta vielä. Nämä niin kuin tuottoriskisuhteen näkökulmasta on varmasti niin kuin parhaita paikkoja ainakaan hyppää enää kyytiin tuohon tradeen. Koska tämä indeksi muuten on näin vahva ja selkeästi niin kuin nousutrendissä, niin kuin odotan, että tämä voi käyttäytyä samalla tavalla kuin esimerkiksi tuo äsken näytetty Apple-esimerkki, tai oikeastaan otetaan toinen esimerkki, tuo Nvidia. Eli tässäkin niin kuin tämä koko ajan pomppi tästä 20 liukuvalta tai tästä 20 ja 50 välistä. Sitten seuraavan kerran, kun se Nasdaq palautuu sinne 20 kohdalle, niin silloin se on varmaan niin kuin tuottoriskisuhteen näkökulmasta hyvä ostopaikka. Eli semmoinen pullback olisi ihan varmaan terve siellä Nasdaqinkin puolella, mutta toki se voi olla, että kaikista nämä vahvimmat liikkeet tapahtuu niin, että sitä pullback ei tule, että se pullback tulee vähän myöhemmin. Et toki silloinkin se voi olla hyvä paikka ostaa, mutta se vaan voi vaatia vähän kärsivällisyyttä, että milloin se seuraava pullback oikeasti tulee. Viime kerralla me pyydettiin teiltä kysymyksiä näihin jaksoihin, jotta voitaisiin sitten käydä läpi. Ja nyt sitten tämä jakso, niin tämähän on oikeastaan aika lailla rakennettu vähän niin kuin näiden teidän kyssärien pohjalta. Muistakaa pistää jatkossakin lisää, niin tehdään jatkossa samantyyppistä sisältöä. Mutta lähdetään heti ensimmäisen kysymyksen pariin ja sitä kautta myös niin kuin markkinakatsauksen.
Vaikka me saatiinkin nyt toi ainakin lähtökohtaisesti hyvältä kuulostava diili tähän velkakattokriisiin, niin edelleen jotkut karhut on sitä mieltä, että tämä diilikin saattaa olla nyt kumminkin sitten nettonegatiivinen asia, niin kuinka se nyt näin on? Joo, tosiaankin tästäkin löydetään ikään kuin se negatiivinen puoli ja iso kysymysmerkki on se, että onko tässä oikeasti mitään negatiivista. Että nämä on aika pitkälti niin kuin näitä samoja tyyppejä, jotka oli sitä mieltä, että tästä tulee tosi niin kuin vaikea ongelma, iso kriisi ja luultavasti mennään yliajalle ja joudutaan niin kuin irtisanomaan valtion työntekijöitä ja lomauttamaan niitä ja ei voida maksaa laskuja ja kaikkea muuta, että tulee iso ongelmaa tuosta itse velkatostakin. Niin samat tyypit on sitä mieltä, että itse asiassa nyt kun siitä ei tullut ongelmaa, niin kyllä tämä toinen ongelma vielä löytyy, ja se on nimenomaan tämä niin markkinalikviditeettinäkökulma. Eli niin kuin ollaan puhuttu aikaisemmin, niin tämä markkinalikviditeetti on korreloinut aika hyvin osakemarkkinakäytöksen kanssa. Ja nyt tämä velkattokriisi on käytännössä aiheuttanut sen, että kun Jenkin valtiovarainministeriö ei ole pystynyt laskemaan liikkeelle uusia velkakirjoja tässä vähän aikaan, koska se velkatto saavutettiin, niin se on käytännössä ohjannut likviditeettiä osakemarkkinoille, eli se on ollut positiivinen asia tuonne osakemarkkinoiden puolelle. Ja nyt taas sitten tämän diilin myötä, kun voidaan uudestaan lähteä laskemaan noita velkakirjoja markkinoille ja uudestaan täyttämään tätä valtiovarainministeriön kirstua, joka on käytännössä päässyt valumaan melkein tuonne nolliin asti, niin tämä taas niin kuin vetää sitä likviditeettiä pois tuolta markkinoilta, mikä on sitten taas niin kuin osakemarkkinoiden näkökulmasta negatiivinen asia, kun sitä likviditeettiä lähtee pois sieltä. Ja tämä ehkä kulminoituu kahteen kysymykseen, eli kuinka paljon Jenkin valtiovarainministeriö ja kuinka nopeasti he nyt oikeasti haluaa laskea liikenteeseen ja kuinka nopeasti heidän tarvitsee laskea liikenteeseen niitä uusia velkakirjoja ja kuinka nopeasti he haluaisivat taas uudestaan niin kuin nostaa tätä oman käyttötilinsä balanssia. Ja toinen asia on sitten se, että kuinka paljon tämän vaikutus siihen likviditeettiin oikeasti vaikuttaa tuonne osakemarkkinoiden puolelle. No tässä vaiheessa varmaan looginen kysymys on se, että mitä sä luulet? No mä itse luulen, että tämä on varmaan sille likviditeetille itsessään jossain määrin negatiivinen asia, mutta mä en usko, että tämä on ehkä niinku semmoinenkaan triggeri, mitä taas moni niinku karhumaisemmin markkinaan suhtautuva odottaa. Et niin kun katsotaan liittovaltion käyttötiliä tässä ja sitä balanssia, missä ollaan pyöritty vaikka tuolla niinku vuoden 2015 ja 2019 välillä, niin ei se ole ollut mitenkään äärimmäisen korkea. Et käytännössähän tuohon saman tilanteeseen päästään, kun 200-300 miljardia lasketaan niitä uusia velkakirjoja tuonne markkinalle. Se on semmoinen määrä, että se on iso määrä, mutta sitä ei tarvitse varmaan niin kuin päivien tai viikkojen aikana tehdä, vaan se voi tehdä pikkuhiljaa tässä kesän alkusyksyn aikana. Että sitä ei tarvitse tehdä mitenkään äärimmäisen nopeasti. Ja totta kai valtiovarainministeriöllekin on tarkoituksena se, että se velkakirjamarkkina toimii mahdollisimman normaalisti, eikä tämä niin kuin toimenpide aiheuta isompia laineita sillä puolella, ei siellä velkakirjamarkkinan puolella eikä osakemarkkinan puolella. Se varmasti halutaan tehdä mahdollisimman smoothisti ja niin, että se ei aiheuta mitään kerrannaisvaikutuksia. Ja sitten se toinen puoli yhtälöstä olisi tämä likviditeetti ja se, että mitä se tekee tuolle markkinalle, niin se on sitten kimurantimpi kysymys, että tätä likviditeettiä on tosi vaikea ennustaa, koska jos sitä likviditeettiä pystyisi ennustamaan, niin sillä voisi niin kuin ainakin historiallisesti tässä viimeisen 10 vuotta oikeastaan melkein on pystynyt aika hyvin ennustamaan sitä osakemarkkinan suuntaa, jos pystyisi ennustamaan sitä likviditeettiä. Sen takia kaikki on miettinyt, että miten sitä pystyy ennustamaan, mutta sitä on niin kuin kokonaisuutta vaikea hahmottaa. Että tämä on varmaan niin kuin semmoinen yksi tekijä niissä kaikissa tekijöissä, jotka tähän likviditeettiin vaikuttaa, ja tämä on niin kuin nettonegatiivinen, mutta kysymys on, että kuinka ne muut tekijät siellä sitten vaikuttaa se likviditeettiin samaan aikaan. Eli se Fedin taseen pienentäminen ja sitten nämä käänteiset repo-operaatiot sekä sitten kaikkien muiden keskuspankkien tekemiset, jotka vaikuttaa siihen globaaliin likviditeettiin taas. Ja kun tätä yhtälöä pyörittelee, niin jotenkin niin kuin pääsee siihen lopputulokseen, että tämä ennemmin on niin kuin tämmöinen niin kuin riski, joka todennäköisemmin ei juurikaan näyttää realisoidu oikeasti tuolla markkinan puolella, vaikka tämä on niin kuin itsessään negatiivinen tekijä. Et jos mietitään nyt vaikka sitä, että mitä me ajateltiin sitä QT-ohjelmasta, että kaikkihan pelkäs silloin ennen kuin QT alkoi, että se tulee todella niin kuin laskemaan osakkeita ja kaikkea muuta. No mitä on tapahtunut syyskuun jälkeen, kun tämä QT niin kuin alkoi toden teolla? No osakemarkkina ei ole ainakaan laskenut siitä. Eli nyt ollaan korkeammalla tasolla kuin silloin, kun QT-ohjelma alkoi. Eli itsessään sekään pelko, joka oli niin kuin ehkä paljon isompi, koska se oli tämmöinen jatkuva niin kuin markkinalta likviditeettiä vetävä operaatio, joka tiedettiin, niin sitä pelättiin, että se vaikuttaisi selkeästi, mutta eihän se ole vaikuttanut. Ei tämä QT-ohjelma eikä se edellinenkään. Jos mennään katsomaan vuotta 2019, niin voi katsoa, mitä osakemarkkina teki samaan aikaan, kun Fedillä oli QT käynnissä. Osakemarkkina nousi.
Okei, eli sä et selkeästi näe tätä millään tapaa niin kuin ongelmana markkinoille, mutta sitten ainakin on semmoisia karhuargumentteja myös nähnyt, että 2011, kun on ollut joku vähän niin kuin vastaavalainen tilanne, niin vasta sen velkakatto-diilin jälkeen markkina on vasta lähtenyt laskuun, niin voisiko tällä kertaa olla samalla tavalla? Joo, tosiaankin moni karhu nostaa myös tämän 2011-tapauksen esiin, koska se on oikeastaan ainut kerta, kun tämmöisen velkattoriidan seurauksena markkina on laskenut. Mutta silloin oli oikeastaan aika paljon muitakin tapahtumia tuolla markkinoilla, jotka ehkä sopivasti unohdetaan mainita, että mitä silloin oikeasti tapahtui tuolla. Eli silloinhan sen lisäksi, että oli tämä velkattoprobleema Jenkeissä ja Jenkkien luottokelpoisuutta laskettiin silloin, mikä oli iso juttu. Ja siitä seurasi oikeastaan niin kuin tämä syvempi lasku, kun laskettiin yli 10% kuitenkin tuolla SP5 puolella. Mutta mikä liittyi tähän ongelmaan oli se, että Euroopassahan oli velkakriisi silloin. Eli tämä oli niin kuin laaja-alainen valtioiden niin kuin velkaan liittyvä huoli ja ongelma. Meillä oli silloin Kreikat ja Italiat, Espanjat, kaikki oli silloin niin kuin kriisiytymässä yhtä aikaa. Ja itse asiassa Eurooppahan johti sitä laskua silloin. Et jos katsotaan tästä viikkograafilta, tuossa on toi DAX näkyy ja sitten päällä on SP500 oranssilla. Eli toi 2011 syksy, niin täällä nähdään tämä Euroopan velkakriisi ja isot laskut tuolla Euroopan indekseissä. Ja itse asiassa jenkit niin kuin seurasi tätä Euroopan laskua silloin, eli toi 2011 loppupuoli, niin kuin nähdään tästä graafilta, niin on silloin niin kuin samaan aikaan, kun tämä eurokriisi oli käynnissä. Eli itse asiassa tämä niin kuin ei liittynyt niinkään siihen jenkkien velkattoon, vaan tämä liittyy ehkä enemmän Eurooppaan ja tähän niin kuin laajempaan ilmiöön, missä valtioiden luottokelpoisuutta laskettiin ja se luottamus valtioiden velanhoitoon laski silloin. Ja sen takia osakemarkkinat laski, ei niin kuin tämän yksittäisen jenkkien velkaton takia. No hypätään sitten Suomen puolelle. Mehän yleensä ei täällä niin kuin Traders Clubissa ihan hirveästi Suomi-juttuja ja dataa katsota. Että ehkä saattaa olla sillä vähän rivien välissä ja sivulauseissa. Ja ehkä tuo niin kuin Oksaharjun osavuosikatsauksista on ehkä enemmän oltu niin kuin Suomi-fokuksella. Ja tämä on ollut sitten tavallaan tämä niin kuin jenkkifokus tai maailmanlaajuinen fokus. Mutta nyt sitten niin tuolla on tullut niin paljon kyssäreitä tuohon, että voitaisiinko katsoa teknisen analyysin näkökulmasta kanssa, koska Oksaharjunahan ei TA:ta hirveästi käytä omissa jutuissaan, niin katsotaan muun muassa sitä, että miten Helsingin pörssi nyt sitten vertautuu tuohon tekniseen analyysiin, ja sulla on ilmeisesti jotain slaidejakin tarjolla. Joo, katsotaan muutama slaidin verran Suomi-asiaa. Sitä ei niin paljon olla käyty ainakaan viime aikoina nyt, koska oikeastaan niin kuten tästä kuvasta näkee, niin toi Helsingin pörssiindeksi on ollut pikkasen tylsä. Eli viimeinen vuosi ollaan oikeastaan mennyt tuommoisessa sivuttaismarkkinassa, että tuossa on niin kuin aika vaikea niin kuin TA:n näkökulmastakaan oikeastaan analysoida sitä, kun mennään tuommoisessa sivuttaismarkkinassa. Että silloin saadaan liikkeitä ylöspäin ja alaspäin ja oikeastaan niin kuin sahataan tuossa liukuvien keskiarvojen niin kuin läpi ylä- ja alapuolella. Että silloin on vaikea antaa mitään selkeää näkemystä tämmöisen niin kuin trenditreidaajana tai niin kuin, näiden liukuvien keskiarvojen pohjalta, koska ne perustuu ikään kuin trendien tunnistamiseen ja tässä selkeästi ei ole mitään trendiä ollut viimeiseen vuoteen ja ollaan muutenkin niin kuin menty aika pienessä rangeissa, eli kun noissa muissa indekseissä ollaan nähty niin kuin isoja laskuja tuossa syksyllä ja sen jälkeen isoja nousuja nyt näihin huippuihin, DAXit ja muut on mennyt uusiin kaikkien aikojen huippuihin, Helsinki on mennyt sivuttaisliikkeessä. Ja ehkä niin kuin isoin syy, minkä takia Helsinki on ollut näin heikko, niin liittyy siihen sektoripainotukseen ehkä, mikä täältä Helsingin pörssistä löytyy. Eli nyt jos miettii sitä, että mitkä sektorit ja minkä tyyppiset yhtiöt on ollut vahvoja tässä viimeisen puolen vuoden aikana, niin etenkin niin kuin teknologiayhtiöt on ollut vahvoja, tämmöiset vahvan kasvun yhtiöt on lähtenyt uudestaan nousuun, ja sitten taas tämmöiset arvoyhtiöt on viime aikoina ollut tosi heikkoja. Jos katsoo vaikka Jenkkienkin puolelta tämän toukokuun performanssia, niin itse asiassa arvoyhtiöt on laskenut monta prosenttia, kun sitten taas niin kuin kasvuyhtiöt on ollut tosi vahvassa niin kuin nousukiidossa tämän viimeisen kuukauden ajan. Ja ehkä tämä Helsingin pörssin niin kuin painotus menee enemmänkin just niin kuin arvoyhtiöiden puolelle tämmöiseen niin kuin perinteisempään teollisuusyhtiöön, ja sieltä ei löydy niitä niin kuin nopeasti kasvavia yhtiöitä, etenkään sieltä niin kuin, jotka muodostaa tämän indeksin pohjan, eli ne isoimman markkina-arvon firmat, niin ne on enemmän näitä perinteisiä firmoja. Toki sieltä löytyy näitä pienempiä yhtiöitä, jotka on sitten ehkä teknologiapainotteisempia tai nopeamman kasvun firmoja, mutta niiden markkina-arvo on niin pieni, että se paino siellä indeksissä on niin pieni, että se ei juurikaan näyttää niin kuin kokonaisuuden puolella, kun taas vaikka SP5 tai Nasdaq-yhtiöt, niin siellä on ne kaikista isoimmat yhtiöt on nimenomaan teknologiayhtiöitä, jotka vetää vahvasti sitä indeksiä ylöspäin tällä hetkellä.
Mutta jos viime aikoina mä oon ollut näissä jaksoissa aika positiivinen, niin ehkä niin tämä Helsinki ja Suomen markkina on semmoinen, missä pystyy pikkasen karhuilemaan. Tai ehkä niin kuin voisi sanoa, että on niin kuin superkarhumainen tämän indeksin kehitykseen, mutta ainakin niin kuin se suhteellinen heikkous löytyy ehkä täältä markkinalta. Eli jos niin kuin viimeksi puhuttiin suhteellisesta vahvuudesta, että kannattaa löytää niin kuin semmoisia yhtiöitä, mitkä on suhteellisesti vahvempia kuin markkina, niin ehkä tämä Helsingin markkina itsessään on taas niin kuin suhteellisesti heikompi markkina kuin mitä nuo muut globaalit markkinat nyt on ollut tänä vuonna, ja se nimenomaan johtuu siitä, että minkälaisia yhtiöitä täällä on, mutta ehkä myös osittain tästä niin kuin Suomen markkinan ja talouden heikkoudesta, mitä niin kuin täällä osittain on nähty tai ainakin ehkä hinnoitellaan jo kurssein, mitä saattaa tapahtua. Et toki meidänkin yhtiöistä isolla osalla on aika vahva paino tuolla ulkomailla, mutta sitten meillä on myös näitä kotimarkkinayhtiöitä ja niin kuin Suomen talouden suhteen itsessään mä oon aika karhumainen. Ja tästä niin kuin on aika paljon viimeaikaista dataa kanssa, mikä näyttää aika karulta. Et jos katsotaan vaikka tätä suomalaisten ostovoimaa, reaaliansioita ja ikään kuin elintasoa, niin tässä ollaan niin kuin viimeisen alle 2 vuoden aikana niin pakitettu taas tuolta huipusta ja ikään kuin hävitty 14 vuoden elintaso tässä niin kuin inflaation seurauksen samaan aikaan, kun Suomen tuottavuus ja muu ei ole juurikaan kasvanut tuossa finanssikriisin jälkeen, etenkään samalla tavalla kuin mitä meidän naapurimaissa tai muuten Euroopassa on tapahtunut. Et Suomi on jotenkin niin kuin jäänyt junnaamaan paikoilleen, ja nyt tämä viimeisin, etenkin inflaation kautta iso vaikutus tullut tuohon ostovoiman puolelle, niin se on niin kuin vienyt meitä kehityksessä tosi paljon taaksepäin. Ja se on aika valitettava juttu. Että tässä tosiaankin näkee sitten niin kuin vertailun vuoksi, että mitä on tapahtunut Suomessa ja euroalueella, mutta kuitenkaan vaikka esimerkiksi jenkkimarkkinalla näin ei ole tapahtunut läheskään samassa mittakaavassa, mitä nyt ollaan nähty niin kuin Suomen ja euroalueen osalta. Eli meillä on käytännössä ostovoima jo romahtanut, se me nähdään jo taaksepäin katsovasta datasta, ja nyt seuraava ongelma, mikä meillä on, niin on sitten tämä nousevat lainakustannukset, kuten aikaisemmin ollaan puhuttu, niin suuri osa meidän lainakannasta on vaihtuva korkosta, että se pikkuhiljaa se vaikutus alkaa vasta osittain valumaan tonne niin kuin varsinaiseen talouteen. Ja niin kuin meillä molemmilla ollaan puhuttu siitä, että asuntolainan tarkastukset meillä meni jo ohi, ja asuntolainan kustannukset nousi aivan äärettömän paljon. Meillä nousi 122% asumiskustannukset tai yhtiövastike pois lukien lainan lyhennys. Eli pelkä kustannusosuus nousi 122% tässä viime kuukaudesta tähän seuraavaan kuukauteen. Eli niin kuin aika raju pomppu nyt tulee niin kuin kaikille, joilla toi asuntolainan tarkastuspäivä tulee. Minkälainen muutos teillä tapahtuu? Mä en ihan tarkkaan sitä niin kuin maksuerämuutosta muista, mutta sen mä muistan, että se korkokulu oli aikaisemmin jotain huntiluokkaa ja nyt se on siellä tonnissa, eli 900 € tuli ihan pelkästään korkokulujen lisää sen koron nousun myötä. Nämä on aika isoja summia pelkästään ikään kuin sitä kulupuolta lisää, ei puhunut lyhennyksestä ollenkaan, vaan pelkkää kulupuolta noin paljon lisää kotitaloudella. Tämä on tullut tosiaankin yllätyksenä monelle. Esimerkiksi viikonlopun Hesarissa oli tästä kirjoitus, kun hyvinkääläiselle eläkeläisrouvalle on tullut yllätyksenä se, että nämä kuukausierät on noussut näin merkittävästi. Eli hänen tapauksessa tuo yhtiövastike kokonaisuudessa on noussut 600 € tuonne noin 1500 €, eli aika iso pomppu. Ja varmasti niin kuin normaali eläkkeellä ollaan niin kuin osittain ongelmissa näin suurien kulumuutosten kanssa. Tämä herätti aika paljon keskustelua Twitterissä tämä juttu, ja tämä oli aika mielenkiintoisesti kirjoitettu muutenkin, ehkä niin kuin Hesarin toimesta heräsi kysymysmerkkejä siitä, että ymmärtääkö edes toimittajat, mistä on niin kuin täysin kyse, että jutussa kuitenkin kerrottiin alkuun, että asunto ostettiin tai jotain uudiskohde, mikä ostettiin, niin ostettiin edellisen asunnon myynnistä saaduilla rahoilla sekä sitten säästöillä, ja lainaa ei tarvinnut ottaa. Mutta myöhemmin jutussa kuitenkin kerrotaan, että tämä nousu tuossa yhtiövastikkeessa, niin sehän tietysti johtuu siitä, että korot on noussut niin paljon, eli se rahoitusvastike on siellä noussut, eli siis lainaa oli kuitenkin otettu. Eli uudiskohteessahan nyt on aika sama, että rahoittaako sen niin kuin asuntolainalla, minkä henkilökohtaisesti ottaa, vai sillä yhtiölainan lainaosuudella sen asunnon velkaosuuden. Eli lainaa joka tapauksessa siellä oli, vaikka Hesarin jutussa väitettiin, että lainaa ei tarvinnut ottaa. Mutta joka tapauksessa varmaan niin kuin vielä monelle tämän vuoden aikana tämä tulee vielä yllätyksenä, että me molemmat oltiin tämä laskettu etukäteen ja tiedettiin, minkälainen ikävä yllätys sieltä on tulossa, mutta monelle ilmeisesti kuitenkin vielä tämä koko luokka
tulee yllätyksenä, että kuinka paljon se korkokulu tosiaankin voi vielä vaikuttaa siellä. Ja niin kuin tässäkin tapauksessa vielä sitä hoitovastiketta siellä samaan aikaan nostettiin aika paljon, joka niin kuin toi vielä lisää boostin tuohon yhtiövastikkeen puolelle ja kulut nousi entisestään. Mutta itse kyllä odotan, että Suomen asuntomarkkinoilla kaikkea ei olla vielä nähty. Et tänään saatiin taas uusia tilastoja asuntomarkkinoilta. Nordean Juho Kostiainen kommentoi, että hinnat alkaa pikkuhiljaa stabiloitumaan ja Nordean oman ennusteen mukaan hinnat ei juurikaan enää tästä laske ja kääntyy sitten vielä loppuvuodesta itse asiassa nousun puolelle. Ja tämä on ehkä aika optimistinen arvio, kuten joskus aikaisemminkin taidettiin todeta, että tosiaankaan kun toi korkovaikutus ei ole vielä kaikille tullut ja se ehkä niin kuin tuossa toisen vuosipuoliskon aikana tulee vasta niin kuin vielä merkittävämmin näkyviin jokaiselle asuntovelalliselle, koska viime vuonna ne korkotasot oli vielä paljon maltillisempia, kun mentiin tässä kesää ja alkusyksyä. Ja ehkä niin kuin vähän negatiivisempi kommentti tulee taas tuolta Juhana Broterukselta. Hän aikaisemmin oli Hypossa, mutta nykyään Suomen yrittäjien pääekonomistina ja pystyy ehkä vähän vapaammin kommentoimaan, että ei ole ikään kuin sitä omaa lehmää siellä ojassa enää, että enää ei myydä asuntolainoja tai mitään muuta firman puolesta, joten pystyy niin kuin hyvin realistista kommenttia antaa, ja tämä on aika negatiivinen mun mielestä, että myyntiajat on ennätyspitkät, näytöillä ei käy ketään ja hinnat hiipuvat. Odotetaan vielä ja povataan, että lasku jatkuu tässä syksylläkin, vaikka ehkä sieltä alkaa niin kuin loppuvuodesta löytymään sitten niin kuin jonkunlaista maata tai pohjaa jalkojen alle. Ja itsekin kanssa uskon, että kyllä tuossa niin kuin, tai olisin kovin yllättynyt, jos tuossa syksyn aikana ei tulla näkemään niin kuin selkeästi, etenkin tässä niin kuin PK-seudulla, jossa asuntojen hinnat on ollut tosi korkeat, ja ne kotitalouksien lainat helpostikin niin kuin tämmöisessä kaksinasuvassa perheessä tai lapsiperheessä, niin voidaan mennä siellä 400-500 tonnissa, jolloin se 500 tonnin lainan pelkkä korkokulujen lisäys on 2 tonnia, jos puhutaan siitä, että se on pompannut sieltä niin kuin 0 Euriborista tähän 4%, mistä tällä hetkellä mennään. Et eilen Euriborit oli 3,982, eli ihan siinä 4% rajalla tällä hetkellä mennään, ja siihen kun lisää vielä sen marginaalin päälle, niin lähestytään niin kuin, ehkä niin kuin lähemmäksi 5% jo pikkuhiljaa aletaan menemään. Et ne on niin kuin aika hurja summia, pelkät korot silloin, kun mennään noissa lainoissa tuonne yli 300 tonnia, ehkä kohti sitä 500 tonnin lainaa. Mutta sitten seuraava. Tässä on kysymyksen ensimmäisessä osassa tämä Fear and Greed Index. Me tässä muistaakseni joskus ihana alkuaikoina meillä oli enemmänkin tätä sentimenttiä, että siellä oli tämä AAII, joka oli Jenkeistä, sitten oli Inderesin kysely ja sitten oli mun mielestä myös aina välillä tätä Fear and Greedia, mutta me ilmeisesti ihan syystäkin jätettiin jossain vaiheessa tämä pois. Joo, tosiaankin kun tutustuu siihen, että mistä toi CNN Fear and Greed Indeksi koostuu, mitä indikaattoreita se katsoo, niin itse olen todennut, että se on oikeastaan aika hyödytön ja ei juurikaan kerro niin kuin siitä varsinaista sentimentistä mitään, jos mietitään niin kuin sijoittajien sentimenttiä. Koska esimerkiksi niin kuin tässä on tämä ensimmäinen esimerkki, ensimmäinen indikaattori, mitä tuo Fear and Greed katsoo, on 120 päivän liukuva keskiarvo. Ja tässä tilanteessa, jossa se on ehkä justiinsa kääntynyt nousuun eikä hintaa karannut siitä kauas, niin tämä Fear and Greed-indeksi luokittelee tämän tuonne Extreme Greed-alueelle. Ja itsessään niin kuin pelkästään tämäkään ei mun mielestä ole niin kuin millään tasolla tuonne Extreme Greed-alueelle kuuluvaa, jos ollaan niin kuin tämmöisessä teknisessä asemassa tuolla markkinalla. Ja niin kuin tämän tyyppisistä eri indikaattoreista muodostuu sitten tämä niin kuin kokonaissumma, mikä tänne muodostuu. Ja yleensä silloin, kun ollaan tuolla greedin tai extreme greedin puolella, mitkä ikään kuin kontraindikaattorina tarkoittaisi sitä, että käännetään pikkuhiljaa negatiiviseksi osakemarkkinan kehityksen suhteen, niin tämä enemmän kuvaa mun mielestä CNN Fear and Greed-indeksi tämmöistä niin kuin markkinamomentumia, ja se on yleensä niin kuin positiivinen asia, kun se markkinamomentumi on vahva, ja niin kuin osittain tässäkin on mun mielestä niin kuin ylikorostetaan sitä markkinan momentumin vahvuutta, koska tämä ei niin kuin missään nimessä mun mielestä kuuluisi tuonne Extreme Greed-puolelle vielä niin kuin tämä markkinahinta suhteessa tuohon 125 päivän liukuvan keskiarvoon. Eli mun mielestä se CNN-indikaattori ei ole kovin hyvä ja sen takia sitä ei ole käytetty. Ja en ehkä niin kuin suosittelisi siitä juurikaan vetämään johtopäätöksiä itsessään kokonaisuudesta tuosta markkinan sentimentistä. Ja sitten tämän kysymyksen ihan toiseen aiheeseen, eli tähän tekoälyyn. Nyt Nvidialta tosiaan tuli hyvä tulos ja ohjeistus, niin ilmeisesti markkinakin hinnoittelee aika ruususta tulevaisuutta tekoälyn suhteen. Joo, joku jo sitä on viitannutkin, että uusi IT-kupla on syntymässä tuonne tekoälyn puolelle.
Tämä on myös aika jännä, että moni semmoinen niin kuin karhumaisemmin markkinaan suhtautuva tällä hetkellä, joka sanoo, että me ollaan vielä karhumarkkinassa, niin sanoo, että meillä on nyt jo kupla siellä sitten taas niin kuin täällä markkinan sisällä, että on itsessäänkin on jo aika ristiriitainen näkemys mun mielestä, mutta tosiaankin. Toi Nvidian tulos viime viikolla se oli tosi hyvä, etenkin se ohjeistus ja tekoäly alkaa oikeasti näkymään jo seuraavalla kvartaalilla yrityksien tuloksia boostaavana tekijänä noin vahvasti. Ja tämä varmaan niin kuin voi yllättää monen, että kuinka nopeasti yritykset saa itse asiassa tuotua sen tekoälyn vaikutuksia tuonne omaan toimintaansa ja sitä kautta tuonne omaan tehokkuuteen ja jopa tuloksen puolelle. Eli tämäkin varmaan niin kuin on semmoinen asia, mitä markkina ihan oikeutetusti hinnoittelee tässä vaiheessa, koska talousdata muutenkin on alkanut parannuttumaan tosi paljon ja ollaan ehkä nousemassa sieltä tulostaantumasta pois, niin tämä tekoäly voi olla semmoinen boosti, joka niin kuin entisestään nostaa niitä yrityksien tuloksia ja voidaan tosiaankin päästä sinne uuteen nousuun tästä tämän vuoden puolella johtuen osittain tästä tekoälyaspektista. Meillähän kävi Peter Sarlin tuossa taannoin puhumassa tekoälystä. Hänellä oli ehkä aika maltillinen näkemys siihen, että miten tämä tekoäly tulee nyt niin kuin lähitulevaisuudessa vaikuttaa talouteen ja yrityksiin. Et mehän oltiin ehkä vähän sellainen hypehousut jalassa ja oltiin niin kuin fiiliksissä, mutta hänhän ei ollut oikeastaan mitenkään hirveän hypettynyt tästä tilanteesta. Et hänhän sanoi, että siellä ei niin kuin varsinaisesti ole sellaista teknologista hyppäystä tapahtunut nyt oikeastaan tässä lähiaikoina, että vihdoin on ehkä saatu se tavallaan niin kuin käyttäjäkokemus ja tekoäly kohtaamaan vihdoin toisensa, mutta varsinaista isoa teknologista hyppyä siellä ei ole tapahtunut. Kyllä, hän varmaan niin kuin tutkijana näki sen niin kuin teknologiapuolen siellä ja että siinä ei ole tapahtunut vielä mitään, mutta mä ainakin itse ehkä siitä keskustelusta sain sen irti, että yritykset ei ole vielä osannut hyödyntää sitä niin kuin olemassa olevaa teknologiaa ja viedä sitä sinne omiin prosesseihin, jota niin kuin nyt ehkä niin kuin tämä buumi on niin kuin nimenomaan se, että se viedään sinne omiin niin kuin työkaluihin ja prosesseihin. Ja nyt ollaan myös nähty, että kuinka nämä niin kuin Nvidiat ja Adobet ja niin kuin kaikki muut toimijat on tuonut näitä oikeita työkaluja, jotka perustuu siihen ehkä jo olemassa olleeseen teknologiaan, mutta mitä ei ole hyödynnetty vielä aikaisemmin, mutta mistä selkeästi on hyötyä. Ja niin kuin tosiaankin ilmeisesti meillä on uusi biljoonaluokan firma tässä niin kuin hyvinkin lyhyellä aikavälillä tulossa, eli Nvidian markkina-arvo pomppasi viime viikolla tuonne $963 miljardiin. Ja tänään kun kuvaillaan tiistaina, niin pre-marketissa Nvidia on 3% nousussa, eli sitten ollaan siellä $990 miljardin tasoilla, eli hyvinkin lähellä, jos ei tänään, niin ehkä tällä viikolla nähdään uusi yhtiö sitten tuolla biljoonaluokassa. Ja tekoälykeskustelusta päästäänkin näppärällä aasinsillalla tänne sun master slideen, eli sä oot laittanut uutena pointtina tänne positiivisten puolelle nimenomaan tämä, että tekoälystä tuottavuus loikkaa ja boostia yritysten tuloksiin. Ilmeisesti myös kesäkuun aikana tulee kumminkin jotain dataa, vaikka muuten ehkä markkina hiljeneekin vähän. Joo, tosiaankin velkakriisin jälkimainingit, eli tosiaankin kongressissa pitää vielä saada se paperi läpi ja sen jälkeen ihmetellään sitä likviditeettipuolta vielä, että onko sillä mitään vaikutusta tosiaan tuonne markkinoiden puolelle. Ja perjantaina saadaankin sitten työpaikkatilastoja, se on se kuukausittainen tärkein tilasto mun mielestä tästä eteenpäin, että pysytäänkö yli 200 000 työpaikan luonnissa vai tiputaanko alapuolelle ja jos tiputaan, niin kuinka paljon. Eli itse näkisin, että niin kauan kun pystytään etenkin yli 150 000 niissä uusissa työpaikoissa, niin se on niin kuin positiivista kehitystä ja niin kuin aika normaalia trendikasvua. Sitten jos aletaan tippua sen alapuolelle, niin pitää alkaa ihmettelemään sitä, että onko siellä työmarkkinalla sitä heikkoutta vihdoinkin näkyvissä ja mitä se tarkoittaa sitä. Mutta spekuloidaan sillä lisää ensi viikolla, kun tiedetään noi tarkat numerot. Ja sitten 2 viikon päästä on Fedin kokous. Tällä hetkellä markkina on itse alkanut hinnoittelemaan, että saatettaisiin nähdä vielä uusi koronnosto, mutta nämä hinnoittelumuutokset on ollut niin nopeita, että nämä saattaa päivästä toiseen heilahdella suuntaan tai toiseen riippuen siitä, että mitä nämä Fedin pomot puhuu tai sitten minkälaista makrodataa saadaan tuolta markkinoilta. Että se voi olla, että se ehtii tässä vielä ennen Fedin kokoustakin muuttumaan moneen kertaan, että mitä sieltä odotetaan, katsotaan sitäkin sitten niin kuin ehkä vähän lähempänä sitä Fedin kokousta. Sehän voi olla, että saadaan myös tähän härkä- ja karhutasoihin myös jotain muutosta nyt lähiviikkojen aikana, koska nyt kumminkin markkina on tuosta sivuttaisliidosta lähtenyt ainakin vähän siellä Nassen puolella varsinkin niin ylöspäin. Et sehän voi olla, että näitäkin joutuu vähän niin kuin pistää uudelleen kerran jiriin.
Joo, tosiaankin aikaisemmin, kun pyörittiin aika lähellä tuo 3009 tasoa, niin noin niin kuin järkeviä tasoja. Ja nyt jos tosiaankin vihdoinkin nähdään se breakout 4200 päälle ja mennään sen 4300, niin sen jälkeen voidaan miettiä uudestaan, että täytyykö noita tasoja pikkasen päivittää uusille tasoille. Ja ilmeisesti sunkaan salkussa ei mitään nyt merkittävää tässä viime viikon jakson jälkeen tapahtunut, niin turha ehkä sitä mennä kurkistelemaan tällä kertaa, mutta ensi viikolla sitten, niin eikö se ole tämän kevään viimeinen jakso? Et sitten lähdetään kesälomille ja sen jälkeen tullaan kesällä totta kai tekemään jonkinnäköistä katsausta, ehkä parinkin otteeseen ja sitten syssymällä totta kai jatketaan ihan normaalin tahtiin. Mutta muistakaa pistää taas peukkua, pistäkää kanavaa tilaukseen, kommentoikaa, laittakaa kyssäreitä ja muita, niin saadaan jopa vaikka viimeiseen jaksoon sitten ihan kunnon Q&A-pläjäys, niin kiva lähteä sitten kesälomille, kun kaikki on saanut vastaukset kuumimpiin kysymyksiin, mitä teillä mahtaakaan siellä olla. Mutta nähdään ensi kerralla vielä ihan normaali tapa. Hyviä treidejä. Morjens. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.